Rakkaat oppilaat, moni teistä varmaan ottaa paljon paineita elämässä menestymisestä. Siksi teistä onkin varmaan ihanaa ja inspiroivaa, että olemme saaneet koulullemme vieraan, joka osaa suoraan kertoa, miten teistäkin voi tulla samanlaisia menestyjiä. Hän on startup-sijoittaja ja menestysvalmentaja Erik Rantarolex. Hei jees, moro. Te varmaan kelaatte, että menestyminen ja rikkaus on jotenkin vaikeeta, mutta ei oo. Se on oikeasti todella helppoa ja yksinkertaista. Mä en oo tarjonnut mitään lahjoja, taikatemppuja tai mitään taitoja. Tärkeintä on se, että on ihan vitun rikkaat vanhemmat. Et ei muuta kuin Jemmiin.